Voi voi toi, voi voi voi, hassa bandaan, hassallaan. Lapset saapuivat erään talon luo. Se oli valkoiseksi maalattu ja näytti mukavalta. Lapset nauttivat siksi siellä. Kun he ovat erillään, tuhoan heidät täysin yksi kerrallaan. Mitä tapahtui meille? Olen suurussen. Se on Digimon, joka on kauttaalta aluksessa ja jäätä. Sen tappava ase on vaarallinen Ensiksi etsimme muut. Se on kaikkein tärkeintä. Minä haluan löytää Takerun ensin. Löydän muut ensin. Tässä on lääke. Achoo!